Mikä on Zenelin ratkaisu vielä kerran. Ja sitten on kolmas valkopaita jo liikkeellä. Zeneli piti aivan liian kauan palloa. Oiko missä siinä oman mahdollisuus. Nyt mennään kahdella pallolla. Zeneli hyökkää samalla kun toinen pallo tulee peliin. Ja peli on nyt 2-1. Mikä on muuten tilanne? Nyt oli kaksi palloa pelissä. Mäkelä tekee maalin. Ja nää pelaa täällä päässä. Kahta peliä pelattiin samalla kentällä yhtä aikaa. Nyt linjan tuomari pitäisi ottaa. Nämä hakalaiset pelas täällä, eli ne ei mennyt alas ollenkaan. Joo, voi sanoa, että ei ole koskaan ennen ollut niin vaikeaa selostaa, kun oli kaksi palloa pelissä. No ei. Nyt on muuten mielenkiintoinen. Nyt linjamies, mitä tekee? Tässä näkyy. Kaksi palloa pelataan. Toinen pallo on täällä ja toinen on Hakan maalissa. Joo, aivan väärästä paikasta muuten heitto tapahtui. Tää oli täysin. Tähän tuomarin pitäisi puuttua. Tää ei ole ihan... Nyt on Mikko Lehtola kovan ratkaisun edessä. Minkä ratkaisun hän tekee? Näyttää, että pallo viedään kesken. Tää on väärä ratkaisu. Tää on täysin ja Malisen reaktio on kyllä ymmärretty. Ei, tää on täysin väärä ratkaisu. Kyllä. Ehdottomasti jos pitänyt hylätä maali. Jos nähdään vielä jostain meidän hidastuksestamme se, mistä pallo meni yli sivurajan, niin se kertoo kyllä kaiken. Ja täällä joku joukkue pelaa ylhäällä, joku pelaa alhaalla. Ja se on täysin mahdoton tilanne. Täysin... Ja täällä mennään kentälle. Ja Hakanpää itse heittää vielä pallon peliin. Eli se ei ollut Hakalainen, vaan Hakanpää heitti pallon sisään. 58 minuuttia. Ei ihan oikein Malinen reagoi tuo kentän reunalla nyt. Ihan oikein. Nyt on tuomari kyllä. Nyt on tuomarilla kyllä. Nyt on kova ehtoa tulossa. Juuri Erit sanoo tuomarityö. Juuri Erit IP sanoo tuomarityö.